80-luvun alussa olin mukana Pehmeän teknologian seuran hallituksessa ja yhtenä kirjoittajista kirjasessa Millaista teknologiaa kehitysmaihin. Sen tähden olin iloinen, kun sain diplomityöni aiheeksi teknisessä korkeakoulussa puuhiilen käytön teräksen valmistuksessa. Olin jo silloin huolissani ilmakehän hiilidioksidipitoisuuden kasvusta. Teräksen valmistus Suomessa tuottaa 7% hiilidioksidipäästöistämme. Sen tähden aihe on yhä ajankohtainen. 1983, kun valmistuin diplomi-insinööriksi, lähdimme Intiaan tekemään väitöskirjaani. Tein väitöskirjan aurinkoenergian käytöstä teräksen ja valuraudan pintakarkaisuun. Suunnittelin ja valmistin Intian ensimmäisen korkeisiin lämpötiloihin yltävän aurinkopeilin. Se toimii siten, että useat koverat peilit keskittävät aurinkoenergian polttopisteeseen, johon saadaan yli 2500 asteen lämpötila. Kun terästä tai valuraudakappaletta kuljetetaan polttopisteessä, pinta lämpenee nopeasti ja polttopisteen ohitettuaan loppuosa metallista imee lämmön nopeasti pois, jolloin pinta karkaistuu. Sain väitöskirjani valmiiksi 1987 ja olin siihen mennessä tehnyt myös Pehmeän teknologian seuralle 40-sivuisen selvityksen kehitysmaihin soveltuvasta tekniikasta, niin kutsutusta Appropriate Technologies tai Intermediate Technologies. 1988 perustettiin Vihreä liitto. Voin sanoa, että olin vihreä ennen vihreitä ja jälkeen vihreiden. Mielestäni ympäristön suojelu, ilmakehän lämpenemisen estäminen kuuluvat kaikille, eikä mikään yksittäinen puolue voi niitä itselleen omia. Tässä työssä tarvitaan meitä kaikkia.